Oikein hyvää huomenta kaikille ja... Onko sulla ollut joku puhelin, missä on ollut johto? On. Ja sit minä sanon, että minä olen niin kateellinen. Minä muistan, kun minä olen ihan järkyttävän kateellinen, kun ihan mun kaverilla oli semmoinen langaton puhelin, millä pystyi 30 vai 20 vai mitä metriä kulkemaan niin kuin asunnossa näin ympäri. Onko teillä ollut niin huonoja puhelimet, että ne on pitänyt aina olla latauksessa? Joo. Ja eteisessä jossain piirongin laatikon päällä? Joo. Eikö, kun oli ihan oikeasti oli puhelinpöytä tällä nimikkeellä. Saisikohan semmoista menisi kysymään tuolta Sotkasta, että onko teillä vielä puhelinpöytiä? Sillä nimikkeellä oli joskus ihan oikeasti niin kuin huonekalujakin. Aina kun sieltä on ikinä huonekaluliikkeessä käynyt, kun se on kyykannut. Mä oon siellä takapuolella käynyt aina. Mä oon semmonen takapuolen poika. Niinku vähän tämmönen, aina kun se on ruotsalainen. Niin. Tää on niin hempeetä aina. Mä en niinku lauantai aamuisin. Kilju oli hyvä ja sitä on riittävästi oli. Ootko nyt ihan vakavissa, että se kilju oli hyvä? Oon. Otatko lisää? En mä mennä tämmöis kännis vielä. Harmi kun sitten ei oo sitä makeeta parempaa. Tot kuraa ei kyllä meikäläni tuo. Joit sä muka kaiken. Kyllä sit melkein kulmi meni. On siinä vielä varmaan litra puolitoista. Mutta... Eikö jääpalat kehii antaa mennä? Uuteen nousuun. Mut muistatko, siis nythän tässä ei tota asiaksi, niin ai sitä, jo. Mitä rakas? Kerro nyt tonne YouTubeen terveisiä. En jaksa, äitille terveisiä. Eikö Minnalle Kotkaan, kun mä tiedän, että se ei ikinä kato. Niin, täältäkin terveisiä. Tää? Kur. Nytkö se tippu taas se sun lumias? Sä et huolehdi siitä ollenkaan. Sä pidät huonoa huolta sun lumiastasi. Ei kai täs enää. Pitäisikö se kahvia? Keitäks hevosia? Keitäks mä? Mä sain postiakin. Mä teen tänään postikatsauksen teille. Nyt lähdetään aamukahville. Mun videot on nähty. Tuli joku äsken kommentoi, nyt on Viherahon videot nähty. Miksi? On niin paskaa tuotantoa. Oletaanko tehdä? Menkää kattoo sitä Etspiikkiä.